Nyt lähdetään testaamaan tällä laitteella letkun paineen, ilman paineen vaikutusta kärkikulmaan, joka näkyy tässä osoittavana ja täällä numeroina ja tuolla myöskin viisarilla ja täällä numeroilla. Eli nyt letkun paine on tällä hetkellä 2,4 baaria ja teräkulma 30 astetta, joka näkyy sitten näissä kaikissa. Otetaan ensimmäisessä vaiheessa käsi säädölle. Eli nyt voidaan säätää letkun painetta, vaikuttaa automaattisäädön ollessa pois. Letkun painetta kun pudotetaan tuolta alaspäin, noin nähdään, että terän kärkikulma muuttuu voimakkaasti. Noin puoleen asteen mennessä se on semmoinen 8 astetta muuttunut. Ja tuodaan se nyt sitten takaisin siihen 30 asteeseen, pannaan takaisin 2,4 baariin, jolloin meillä on takaisin tuo 30 astetta siellä. Eli teräkulma muuttuu voimakkaasti. Nyt pannaan siihen säätö päälle. Naps, jolloin nyt palkinkulma säätö säilyttää kärkikulman 30 asteessa, joka äsken muuttui käsiajolla semmoinen 8 astetta. Eli nyt kun otetaan täältä pikkuhiljaa painetta pois, palkinkulma lähtee säätymään niin, että kärkikulma säilyy siinä 30 asteessa, vaikka painetta pudotetaan. Ensin kärkikulma muuttuu, mutta hyvin hiukan ja sitten säätö ajaa sen takaisin 30. Näin aina tuonne yhteen baariin kun mennään, niin silloin säätäjä ajaa tämän kärkikulman takaisin siihen